Jotain niin hirveetä tää maa. Mutta koiria on täällä siis joka puolella. Tuolla takana, missä nuo linnut lentää, niin siellä on kaatopaikka. Voi ei, se on pentuja. Sulitaniemo ihan selkeästikin. Yritetään saada nyt ensi kesäksi tänne sterkkaamisohjelmaan, että saataisiin näitä kesyimpiä koiria täältä sterkattua. That little one is going to be driven over by the car, I know, this one. Täällä siis ihan joka puolella.